se on, se on niinku mustekala kiinni lonkerona heti. Teppo Nummisen Winnipeg. Kyllä. Ja Ari. Oi, Vesku Liljan, olipa hieno maali ja avaus. 4.37. Pikkarainen viivalta siinä ja Vesku Liljan ihan vapaana maaliessa. Ja... Pikkarainen ottaa Liljan takaisin. Liljan. Oi, munan antaa sieltä nyt. Ja sinäpä, no kyllähän sinä pelaat. Oliko Vesa Liljalta aika? Älä mene sinne, otetaanko kermakaapetta munkkirinkilällä vähän tarjolle, Tomits liikkeelle ja nostaa sen suoraksi sillä, mutta jälleen, nyt saiko ennen sitä siellä on tyhjä. Kyllä. Nyt ei maalivahti osunut pallo. Ei, ja vähän harmi pomppas vielä siihen. Niin oli joo. Kyllä. Maalitekijä uskalsi tulla tuohon. Ja... Slobovan Tomits tuolla FC maali. Nyt on Lahtinen. 2-0 vasta. No kyllä sitten ei sitten enää pystynyt. Siitä tultiin välistä ja... Kyllä tuolla on vähän niin kuin haiskahtankin ilmassa tuo Ilveksen maali, että nyt pikkusen no lepsutti. Riemohan on Riemo on ollut tosi yllättäjä opiskelijajoukkue. Nyt on kyllä. Pikka sieltä nyt suores. Se oli tehty maali. Erittäin hieno. Kyllä, suores pikkarainen akseli toimii ja